Mulla on tässä aiheena metallitulosteiden väsyminen ja mä oon tutkimusjohtajana itse tuossa tulevaisuuden tuotantoteknologiat tutkimusryhmässä Oulun yliopistolla. Esityksessä niin käydään tätä väsymistä enemmänkin materiaalin näkökulmasta läpi ja mulla on tässä tämmöisiä ihan käytännön esimerkkejä sitten melko paljon omista tai meidän ryhmään tämänhetkisistä tutkimuksista, mutta sitten myös maailmalta ja vähän, että mikä tilanne sitten on tämä väsymisen suhteen 3D-tutkimuksen alalla. Tämä ensinnäkin vasemmalla ja oikeastaan oikeallakin on periaatteelliset kuvat SN-käyristä, että nyt jos tässä kalavoilla tulee useampi SN-käyrä näkyville, niin on hyvä katsoa, että mitä nämä tarkoittaa, jos ei ole niin tuttuja näiden kanssa, mutta kuitenkin vasemmalla y-akselia, kun mennään ylöspäin, niin käytännössä näissä esimerkkeissä on jännitys ja jännitysamplituudi kasvaa, että meillä on vaihteleva jännitysamplituudi ja oikealla sitten syklien, toistettavien syklien määrä, että mitä enemmän mennään oikealle, niin sitä enemmän on toistokertoja. Ja se nyt helppo ymmärtää, että mitä suurempi jännitysamplituudi on, niin sitä lyhyempi kesto, mikä meillä on, eli silloin ollaan ylempänä tuolla vasemmalla, ja sitten kun mennään pitkille kestoille, mutta toisaalta pienille kuormituksille, niin ollaan tuolla oikeassa päässä. Perinteisellä materiaalilla tämä on kohtuu selkeä, miten tämä käyttäytyy, ja meillä on useampia vaiheita tuossa väsymissä. Esimerkiksi tuo low cycle puoli, missä tuo tämmöisellä sileällä kappaleella niin väsymissärö ydintyy niin pinnan karheutumisen ja tuo eri mekanismien kautta pintaan, ja sitten pikkuhiljaa tuon vaiheesta 2 vaiheeseen 3 se siirtyy pinnan alaisiin vikkoihin. Ainetta lisäävässä valmistuksessa tämä ei ole vielä kovin selkeä, eikä tästä ole hirveästi systemaattista dataa. Ja se, että jos aiotaan valmistaa osia tuommoisiin vaativimpiin sovelluksiin, kuten esimerkiksi ilmailuteollisuuteen, niin meillä pitäisi olla sitten laatu määritetty ja varmennettu tätäkin kautta. Jos ekana esimerkkejä jauhepitimenetelmää käyttäen, niin meillä on ensinnäkin anisotropia, kun se kerrokselta sulatetaan ja sitten näiden kerrosten väliin jää herkästi tuommoisia viirumaisia sulatusvirheitä, mitkä on melko kriittisiä väsymisen kannalta. Toisaalta noissa sularajoillakin on sitten pienempää tämmöistä säröimaista vikkaa. Ja tämä aiheuttaa sen, että jos tuota kuormitetta tuohon kasvatussuuntaan, niin silloin meillä on selvästi heikompi kestävyys kuin on toiseen suuntaan. Ja tuossa kuvaajassa nyt on veto-ominaisuuksia, staattisia lujuuksia siinä on näytetty, vaan että myötälujuus se on eroa noiden välillä, mutta jos sitä hehkutetaan, niin myötälujuut menee käytännössä yhteen. Eli staattisella puolella näiden vikojen vaikutus ei käytännössä näy sitten. Jos lisäävää valmistusta mietitään itsessään, niin meillä on useampia eri menetelmiä, niin kuin kuultiin aikaisemmissakin esityksissä. Ja Suomessa on kaupallisessa käytössä tosiaan suuri osa vehkeistä noita jauhepetimenetelmää perustuvia laitteita. Jos vertaillaan muihin menetelmään, niin se on aika tarkka sit geometrisesti. Sillä on kohtuusuuret investointikustannukset ja sillä nyt on tarkkuuden kanssa kilpailevalla menetelmällä tuo binary-tekniikka esimerkiksi, missä sitten ei varsinaisesti sulateta se valmistuksen aikana, vaan se sintrataan sitten perästä käsi. Sitten meillä on näitä suorakerrostusprosesseja, mitkä on huomattavasti nopeampia, tuottavampia, mutta sitten niissä tämä tarkkuus on huonompi, mutta toisaalta voi olla investointikulukki pienempi. Sitten mikä on laatu näiden eri menetelmien välillä ja mitkä laatutekijät vaikuttavat väsymiseen. Perinteisesti pinnankarheus on ajateltu melko määrääväksi tekijäksi tämmöisessä ei-hitsatuissa rakenteessa. Ja eri menetelmillä on suuria eroja pinnankarheus, että jauhepetimenetelmällä binderitillä päästään melko hienoihin pintoihin, mutta sitten suorakerrostuksessa voidaan tosiaan joutua ottaa pahimmillaan monta milliä pois pinnasta ennen kuin päästään sileeseen rakenteeseen. Mutta näissä lisäävällä valmistuksella valmistetuissa kappaleissa, niin niissä itse asiassa väsymistä ei kontrolloikaan tuo pinnan karheus, eikä oikeastaan mikään noista mikrorakenteellistakaan tekijöistä, vaan nämä vikarakenteet. Tässä nyt on esimerkkinä 3 eri valmistusmenetelmistä vähän eri suurennuksillakin, mutta meillä on erityyppisiä vikoja riippuen eri valmistusmenetelmästä ja binary-etissä nämä tuo kaasukuplat, mitkä tuonne jää, kun se ei täysin tiivisty sintrauksessa, niin ne on melko jouhevia
ja aika iso kokoisia vikoihin. Sitten jauhepetimenetelmässä meillä on, kun jauhetta sulatetaan suoraan, niin meillä on siellä kohtuu pieniä tuommoisia kaasumaisia pyöretävikoja, mutta sen lisäksi meillä on sitten näissä sularajoilla erilaisia sulamattomia alueita sekä semmoisia säröalakuja. Ja esimerkiksi Vaamissa meillä on kohtuu leviä hitsauspalot itsessään, niin siellä ei niin paljon ole sitten noita sularajoilla olevia vikoja, mutta siellä on sitten tuommoisia tosi suuriakin, voi olla millimetrikokoluokkaa olevia vikoja. Ja näistä ei jauhepetimenetelmää lukuottamatta ei ole vielä hirveästi dataa kirjallisuudessa niin tarkkoista vikajakkaamista. Ja vaikka jauhepeti on ylivoimaisesti tunnettu ja tutkittu, niin siitäkään ei oikeastaan vielä tehty selviä riippuvuussuhteita määritetty niin väsymiseen ja vikajakkaamien välillä. Et siinä on tutkimatonta sarkaa vielä senkin parissa. Miten sitten testataan käytännössä lisäävällä valmistuksella valmistetaan rakenteita tai rakentaa ylipäätäänkin, niin Oulun yliopistolla meillä on tuo materiaalin näkökulma, että käytännössä me käytetään erilaisia aksiaalisia vetosauvoja, tai väsytyssauvoja, että pyörösauvoja ja lattasauvoja, mutta myös sitten taivutusväsytyssauvoja. Tässä yhteistyökuviossa Lappeenrannan yliopistolla on sitten Jörgin Timon puolella enemmänkin tuo komponenttien testaus. Tuossa materiaalipuolella me voidaan määrittää erilaisten prosessiparametrien ja muiden vaikutusta yksityiskohtaisella tasolla, ja sitten lopputuotteessa niitä voidaan katsoa vähän monimutkaisemmin, kun meillä on tosiaan erilaisia kuormitussuuntia ja anisotropia rakenteessa. Mutta tässä nyt yksinkertaisuudessaan tämä taivutusväsytys ja aksiaalinen väsytys esimerkkinä, että aksiaalisessa väsytyksessä, kun me vetää sitä koekappaletta, niin meillä venyy tasaisesti, että jännittyy myös kappaleen poikkileikkaus, eli sisäiset viat merkittää siellä samalla tavalla kuin pintaviat. Taivutusväsytyksessä puolestaan meillä sitten pinnat muokkaantuu huomattavasti voimakkaammin ja käytännössä keskilinjalla meillä on neutraali akseli, missä ei sitten tapahdu mitään. Siellä sisäiset viat ei niin paljon näe. Jos jauhepetimenetelmää katsotaan, niin se on vasemmalla tämmöinen tyypillinen valmistusrata. Eli ensin valmistetaan vaikka tuosta pyöräsauvasta tuo uloinkerros, sitten se täytetään sisältä ja sitten nämä kaksi vaihetta toistaan käytännössä, että vähän eri käännetään tai eri suuntiin, mutta että saadaan sitten kasvatettua tuo lopullinen kappale. Niin, tuossa nyt on vähän kärjistetty kuva oikealla sitten huokosuusjakkaamista, mutta käytännössä suurin todennäköisyys vioille esiintyä on tuossa leikkauspisteessä, missä tuo reuna ja tuo täyttö tulee. Ja se aiheuttaa sitten näytteen valmistukseen monenlaisia haasteita ja yksin tulosten vertailuunkin. Jos hiotaan vaikka jauhepetimenetelmää valmistettua pintaa, niin pahimmillaan me tullaankin just tuolle kuoppaselle alueelle, vaikka se olisi kiilotettu, niin siinä on siltikin sitten tosi monttuinen pinta. Toisaalta jos koneistettaisiin se pinta kokonaan pois, niin onko se sitten vertailukelpoinen, jos mietitään sitä lopputuotteen käyttäytymistä. Ja kun verrataan eri menetelmiä, niin kuin Vaamia vaikka, niin joudutaan koneistaa aika paljonkin siitä, ennen kuin saadaan sitten testattava koessa. Ja tässä on mielenkiintoinen, kun me ollaan hommattu omiin tutkimuksiin väsytyssauvoja eri menetelmillä ensi vuoden tutkimuksia varten, niin on osoittautunut yllättävän hankalaksi valmistaa tämmöistä hoikkaa labrasauvaa millään muulla menetelmällä kuin jauhepetimenetelmä. Käytännössä me joudutaan valmistaa koneistamalla ja muilla menetelmillä tuommoisista palikoista sitten nuo hoikat sauvat muilla menetelmillä. No mennään sitten testauksesta varsinaiseen väsymislujuuteen ja kestävyyteen. Ja tässä on tensio-jauhepetimenetelmä esimerkki maailmalta, missä on verrattu väsymiskestävyyttä suoraan tulostettuna, eli tuo alimainen sinisiä neliöitä oleva. Nähdään, että jotain kasvatussuuntaan, eli siihen hankalimpaan tulostussuuntaan testattu, että väsymisraja on tuossa noin 100 megapaskalin luokkaa 2 miljoonaa syklin kohdalla. Sitten on suoraan kiilotettu, niin ollaan päästy ainakin 140 megapaskaliin, mutta jos se on koneistettu se pinta pois, niin sitten ollaan tuolla päällä 150 megapaskaliin. Tästä meillä on ihan samat kokemukset itsellä omista kokkeista, että koneistamalla tulee parannus väsymiskestävyyteen, kun se poistaa noin pinnan läheisyydessä olevat viat. Sitten jos sitä anisotropiaa miettii, tässä nyt on kaksi menetelmää tässä kuvaajassa. Tässä on tuo jauhepetimenetelmä merkitty SLM, eli nuo ruskeat
ruskeat kuvaajat ja viivat, ja sitten on lasersuorakerrosprosessi, tuo pinkit tuossa. Näistä nähdään, että ei ole käytännössä paljon eroa näiden kahden menetelmän välillä väsymiskestävyyksissä, ja se, että meillä on kuitenkin selkeä ero tuohon kasvatussuuntaan ja sitten horisontaaliseen suuntaan, kun verrataan väsymiskestävyyttä. Toisaalta meillä puuttuu tuo very high cycle dataa tästäkin, että nuo näyttää laskevaa voimakkaasti. Luultavasti ne erot sitten korostuu vielä tuolla vielä pidemmillä kestoilla. Tämän perusteella voisi sanoa, että suorakerrostuksessa on jopa vähän pienempi tuo anisotropia kuin rauhapetimenetelmätehdys. Sitten on meidän omia vielä julkaisemattomia tuloksia, mutta tässä on tämä vertailu. Mennään ihan linjassa kirjallisuuden kanssa, että mikä on sitten ero tankotavaralla esimerkiksi ja tulostetulla, se on jauhepetimenetelmää, niin nähdään, että meillä on tuolla 100 megapaskelin kieppeillä on tuo väsymisraja tulostetulla, mutta sitten se on tuolla lähempänä 300 megapaskelia on tankotavara, että meillä on selkeä ero tulostetun ja perinteisen materiaalin välillä, vaikkakin jos katsoo tuolta alhaalta, niin staattinen lujuus on tuon tulostetun eduksi, että siinä on vähän suurempi myötälujuus. Tuosta näkee, minkälaisia tyypillisiä vikoja näissä testatuissa rakenteissa oli. Siellä on tuommoisia melko teräviä säröalakuja mikrorakenteessa jo ennen kuin aletaan väsyttää. Sitten jos verrataan samaa rakennetta tuommoiseen tosi pienellä lämmöntuonnilla tehtyyn rakenteeseen, missä on sitten, jos verrataan vaikka näitä mikrorakennekuvia ensin vasemmalla ja oikealla, niin selvästi erilaiset huokosuustasot. Ja pienellä lämmöntuonnilla meillä on 5-10% huokosta siinä tuo rakenteessa, tosi iso ja melko pyöreitä tosin vikoja on tuossa. Ja toinen on tuo sama melko tiivis rakenne, missä on yksittäisiä noita pieniä vikoja. Jos verrataan itse väsymiskestävyyttä ja nähdään, että tuo low cycle puolella meillä on selkeä ero, että tuo regenerakenne ei ole niin luja siellä, on tuo tiivis, mutta sitten kun mennään tuonne high cycle alueelle ja siitä eteenpäin, niin nämä päätyy käytännössä samaa käyrää, että tuolla jo pienikin vika on niin kriittinen, että se riittää ydintämään väsymissairaan pienillä kuormituksilla, mikä tekee tästä näkökulmasta se ihan samaksi, että optimoitko saa sen rakenteen alle 1% huokosuuteen vai 5% huokosuuteen. Tässä nyt on ristiriita se perinteisiin materiaaleihin tuolla käyttäytymisen puolella, että nyt tämä tosi huokoinen rakenne, niin siinä alkaa low cycle puolella tulee jo sisäisiä säröjä ydintymistä, että käytännössä nuo lohkeilee sitten monesta paikkaa. Ja se nopeuttaa sitten tuota vauriota suurilla kuormituksilla. Näissä ei sitten vetolujuuksissa ei ollut eroa näiden kahden rakenteen välillä. Tämä on käytännössä sitkeämpi jonkin verran, kun nuo huokoset tekee vähän hauraammaksi sen, mutta ei muuta. Sitten on mielenkiintoinen kalavo. Tässä on uudesta ACTA-jutusta tuo P. Kumarin juttu, missä se vertaa binary-ringiä. Pitää ensinnäkin huomata, että nämä on testattu eri menetelmillä. Mä laittoin tähän meidän tulokset samaa kuvaa ja sen takia, kun nuo perusaineen käyrät meni melko samassa tasossa. Mutta Kumarilla tuo violetti ja punainen käyrä, niin ne on tehty taivutusväsytyksellä rotating bending fatiguella ja meillä on sitä aksiaaliset kokeet tässä käyrässä. Mutta se, mikä on merkille pantavaa tuossa Kumarin tutkimuksessa on, että ne on saanut selvästi paremman väsymiskestävyyden määritettyä binaryt tulostetulle rakenteelle kuin jaepetimenetelmän tehdylle, vaikka siinä on moninkertainen määrä huokosuutta, jos mitataan ihan tiheyden. Ja tässä nyt on se, että binaryttingillä sulle tulee ihan eri näköinen vikarakenne, että se on semmoisia pyöreitä sileitä huokosia, toisin kuin jaepetimenetelmässä meillä olisi näitä teräviä. Meillä on tähän omat kokeet tulossa nyt ensi vuodelle, että ollaan tilattu binary-tulosteita, että voidaan verrata aksiaalisesti ja taivutusväsytyksellä perusainetta ja meidän muita rakenteita vasten, niin saadaan vähän tätä vertailukelpoisuutta tähän paremmin kuin Kumarilla esimerkiksi tätä perusainetta määritetty ollenkaan, niin tästä ei sitten pysty sanomaan suoraan, että mihin tasoissa se asettuu ja toisaalta vaikuttaako sitten tuossa binary-tingissä tuo tulostussuunta, kun se sintrataan, niin se on vähän kysymysmerkki vielä. Ja jos verrataan vaamia sitten, niin vaikka tankotavaraa. Tässä ei löytynyt vielä 316 LL
artikkeleita tuosta vaamin väsymisestä. Meillä on tulossa oma kokki tuossa kanssa ensi vuonna, mutta nyt pitää tyytyä muuhun dataan. 304L, mikä on vähän epästabiilimpi austeniittinen seos, niin sillä on jotakin tuloksia on olemassa ja näiden perusteella vaamilla on yllättävän hyvä väsymiskestävyys. Että tämä asettuu tuonne päälle 200 megapaskalin tuossa miljoonan syklin kohdalla tuo väsymisraja. Se on koneistettu kuitenkin semmoista paksusta joetista, että se sikäli on ihan vertailukelpoinen. Ja tuossa jutussa hehkutettiin, että sillä on jopa parempi väsymiskestävyys kuin tankotavaralla, mutta mä nyt kyseenalaistaisin tuossa tuon high cycle väsymiskestävyyttä, että näyttää, että tuo niiaa tuosta just tuossa loppuvaiheella käyrä, että se voi olla, että jos olisi testattu pitempään, oltaisiin voitu osoittaa, että siellä onkin sitten paljon isompi ero tuossa väsymiskestävyydessä perusaineen välillä, kun oltaisiin eri kuormitusalueilla. Mutta siinäkin mielessä ollaan ajan hermoilla ja mielenkiintoista nähdä, että mitkä näitä eri menetelmien väliset erot on sitten väsymisen kannalta. Täällä on vielä paljon tutkittavaa ja vähän on kirjallisuutta olemassa. Mutta se kuitenkin näyttää selvältä, että jauhepetin menetelmässä itsessään meillä on vielä haasteita. Ja toisaalta haasteita on tutkimusporukoillakin, että nämä väsymisartikkelit, mitä löytyy maailmalta, niin ne on melko pitkälti tämmöisiä tosi karkeasti tulostettuja, vaikka ne on jauhepetimeneltä tehty, että saattaa olla monta prosenttia huokosuutta. Että jos se tosi huonosti tekee, niin sitten se näyttää se rakenne tämmöiseltä, että meillä on isoja vikoja, pieniä vikoja, tuommoisia oikein teräviä vikoja, mitkä sitten on väsymisen kannalta niin tosi kriittisiä. Onko vielä mahdollista tuottaa sitten vaikka jauhepetimenetelmällä optimaalista laatua tuommoisiin vaativiin sovelluksiin? Se on, tämä tutkimus menee kahdella rintamalla, että ensin pitää optimoida tulostaminen ja mallintaa se niin hyvin, että päästään tekemään mahdollisimman hyvälaatuisia tulosteita. Mutta toinen on sitten, että meidän pitää väsymistutkimuksen puolella määrittää kriittiset vikakoot ja muodot, koska ne ei noudatakaan enää samaa trendiä, mitä on sitten tankotavaralla, missä esimerkiksi erityyppiset sulukeumat ja niiden vikakoot ja suhteessa väsymiskestävyyteen on jo määritetty ja ne on selvillä. Että nyt AMS me ollaan siinäkin mielessä vähän vielä tuntemattomilla vesillä. Jos ei me pystytä optimoimaan sitä rakennetta tulostamisen aikana tai jos ei vaan saavuteta riittäviä väsymisominaisuuksia suoraan tulostetulla kappaleilla, niin onko meillä sitten vaihtoehtoisia tekniikoita, millä me voidaan parantaa jälkikäteen esimerkiksi sitä väsymiskestävyyttä. Mulla on tässä kolme esimerkkiä, kun mulla on vielä tähän esityksen loppuun. Ensimmäisenä on tämä tuo kaikista varmin ja tunnetunkin oikeastaan jo on tämä tuo hot isostatic pressing, eli käytännössä puristetaan se kun kappale erittäin suurissa paineissa, jolloin se tiivistyy. Tämä ei ole ehkä teollisesti kaikista houkuttelevin menetelmä, siinä vielä muuttuu kappaleen mitakin, että ne pitää kompensoida sitten siinä valmistuksessa, mutta se on tosi tehokas keino parantaa väsymiskestävyyttä. Tässä on yksi harvoista artikkeleista tämä kuvaaja otettu, missä on tutkittu nyt ultraäänellä näitä very high cycle -väsymisominaisuuksia tulostusrakenteille. Ei ole vielä teräksille, mutta on titaanille on olemassa tämä data. Meillä on nyt 316L vastaava kokeet menossa Ahenissa ja Pokuulla, mutta niitä saadaan kyllä vielä odotella tuloksia sieltä. Mut tässä on tehty jauhepetimenetelmällä laseria ja elektronisuuskua käyttää. Nähdään, että täällä alempana on näiden tulostettujen kappaleiden käyrä. Ja sitten täällä selvästi ylempänä on niin tämä tuo perinteisen materiaalin käyrä. Mut sitten kun on tehty hippikäsittely, niin nämä tulostetut kappaleet on noussut tuohon hyvin lähellä ainakin tuota perinteistä materiaalia, eli hipaattuna. Tuo väsymiskestävyys on jopa tuolla very high cycle fatin alueella, niin vertailukelpoinen sitten perinteistä materiaalimetallien kanssa. Tässä on tähänkin liittyen vielä tutkimusta tähän, että miten tämä
jatkuu tämä käärästä, voisi vielä pikkusen jatkaa, mutta näyttää, että jo titaanillakin se saturoituu tuo niin kuin tavallisella perinteisesti titaanilla tuo väsymiskestävyys tietyissä pisteissä, mutta nämä tulostetuilla se on alustavien tulosten perusteella ihan laskeva viiva, ja jos 3.16 L mietitään siihen hankalimpaan suuntiin, niin me ollaan valmiiksi jo tuolla miljoonasyklin kohdalla ollaan jo 100 megapaskalissa, niin siinä sitten pitää toivoa ja pitää pelko pystyssä, että kun testataan tuonne 10.9 ja eteenpäin vielä miljardista syklistä, niin että se vielä jotakin kestää. Sitten tulostaminen on tuonut huulille tuo perinteisen kuulapuhalluksen kanssa. Ehkä ei voi puhua perinteisestä siinä mielessä, että jos haluaa muokata oikeasti tuota pintaa eikä vaan vaikuta pinnan karheuteen, niin se käsittelyaika ja parametrit on ihan erilaiset, mitä on perinteisissä prosesseissa. Mutta me ollaan nyt itse ehditty joitakin savuja vasta väsyttää, kun meillä meni aikaa saada hyvä puhallus tälliin valmistettua, mutta jo näiden kokeiden perusteella nähdään, että se ei täällä low cycle puolella, ei tuo siniset pisteet ei ole juuri poikennut tuosta punaisesta verrokista, mutta sitten tuolla taivutusväsytyksessä tuolla high cycle puolella, niin näettiin yksi run overi 7 miljoonaa sykliin, melkein tupla amplitudilla, mitä oli mennyt nuo perusaine, niin siellä se näkyy selvemmin. No nyt tulee nyt ensi vuonna lisää tuloksia, mutta samantyyllisiä tuloksia on muitakin juttuja, mutta sitten aksiaalisessa väsytyksessä se ei näy ihan yhtä tehokkaasti tuo pinnan muokkaaminen ja taivutusväsytyksessä. Että jos sitä loppukohteeseen soveltaa, niin vähän riippuu minkälaisia jännityksiä siellä tuotteessa on, että mitä keinoja siinä voi käyttää. SMAT-käsittely ollaan tehty tämmöistä ranskalaisten kanssa, ja tämä nyt on vähän samantyylinen kuin tuommoinen Sevier Sotbinin käsittely, eli meillä on tuommoinen tärykammio, missä levymäisten kappaleita tärytetään pitkään aikaa, ja tuosta käyrästä, kun oikealta katsoo sitten tuo punaisesta perusaineen tasolta, ollaan noustu kyllä harmaassa jo tosi paljon ylemmäksi, että parista saasta mikä paskalista tuonne ainakin 500-600, ja sitten kun ollaan tehty vielä pitempään aikaan tämä käsittely, niin meillä on ollut runover-pisteitä vielä 800 mikä paskalissa. Eli tässä vaikutus perustuu sekä siihen pinnan lujittumiseen, puristusjännösjännityksiin, huokosten litistymiseen, kuin myös mikrorakenteen hienontumiseen. Ja nyt mitä me ollaan ollut yliopistolla tekemässä tällä hetkellä, niin me yritetään saada vastaava vaikutus aikaiseksi sitten noin kuulapuhallusparametreilla, että päästäisiin yhtä suuriin etuihin sieltä tai parannuksiin väsymiskestävyys. Meillä näitä niin kuin nitrauskäsittelyitä ja tämmöisiä ollaan myös tehty ja aletaan selvittää väsymisen yhteydessä, että sillä saadaan sitten huomattavasti kovempia, enemmän puristusta pintaan, mutta se on paljon pinnallisempi se vaikutus. Siinä on sitten noveltia vielä yhdistää näitä eri menetelmiä, kuulapuhallusta ja tämmöistä tuo kemiallista lämpökäsittelyä. Mutta toivottavasti saitte jotakin irti tästä katsauksesta tulostettujen kappaleiden väsymisessä.